Huomenna meillä alkaa Lahdessa nuorten MM-hiihdot. Edessä 23 starttia, uutuutena naisten yhdistetty ensimmäistä kertaa MM-tasolla. Osanottajamaita 40, 1100 urheilijaa ja joukkueen jäsentä. Ja totta kai mukana meidän hieno Suomen joukkue mäessä, yhdistetyssä ja ladulla. Kannattaa tulla katsomaan ja kannustamaan. Meille on ilmainen sisäänpääsy, joten nyt vaan joukolla liikkeelle ja kannustamaan Suomen nuoret kauden parhaisiin suorituksiin.